Ja moro, mä oon taas Veeti. Siis Deat. Ja tää on mun tosi tuinen video. Mä oon täällä Nivalan täällä Pyssymäellä sinä. Tää kaunis Pyssymäki. Eikö me näy, mutta tuolla on joku lantaläi. Paska. Ja sitten ollaan nyt täällä luonnossa vähän ja mä en tiedä miksi mä kuvaan täällä. Mutta kuitenkin niin mun edellisessä videossa, jos näette, siinä oli vähän ramppavoltteja ja tämmösiä, niin kun mä siinä lopussa sanoin, että mitä, niin mä unohdin, että mun kännykässä on aika, että se jossakin vaiheessa päättyy, niin mä en tiennyt, että se heti päättyy. Mä nyt yritän tehdä niin äkkiä videon, että mä mahdollisimman äkkiä tämän videon. Ja että, niin täällä ei oo mitään tekemistä. Tuolla on pari miehiä täällä tämmösiä, mutta mä sanoin, että jos tuutte Nivalaan käymään, niin laittakaa numero Katrin Pyssymäki, mä en tiedä vattuu osoitetta. Pyssymäellä asutte Nivalassa täällä aika lailla keskellä Suomea. Niin tulkaa vaan käymään sinne kaikille nivalaisille terveisiä.